minkä saatana pihkaa tarttu jo sormiista.
niin. On nämä hansikkaat käteen. Hansikkaat käteen. Ui. Ainakin tuota. Hyi. Editointipöydällä niin näytti niinkö tällä olisi ollut tuota parempi kuvanlaatu pimmeässä. Saa nähdä sitten. Ainakin tällä kuvaa yhdellä linssillä, että ei niinkö laita sitä 360 päälle. Anna vaan siihen porukka odottamaan. Minä vaivaudun ja vääntäydyn tänne kajuuttaan. Noin. Katsotaan vaan turruttaako. Ei, kyllähän se rupesi pitelemään. Pitelemään paikkaan, joo. Vähän alaspäin käännetty. Heila hoito. No. Nyt vähän. Väärä nappi. Voi pyhä syly, mikä on korkea pinna. Tai itse asiassa ei ole korkea, just itse asiassa. Itse asiassa sopivan korku, niin kuin silmien korkeudella on. Joka se tuli etulaitto. Oho. Elämä lähde jytikkä matkaa. Nopeutuksella tuohon alakkuun tuota sullin lastas video. Kokkelen jotta vähän eri aina välillä. Mitä on se muuten niissä nopeutetussa videossa, kun niin näkyy vähän paremmin oikeastaan ne, kun siinä jotain niin hiplaalit ja kääntelit ja vääntelit, niin ne joten niin paremmin niin erottuu ne. Kun jotta puuta alat kääntelemään ja vääntelemään, asettelemaan niitä, niin kun se, että mitä on normaali nappaille. Tässä tuli kommentti siihen saaresta lastasi silloin niitä koivuja, niin olisiko pari viikkoa sitten ollut se. No siinä oli se, se oli viimeisiä kertoja varmaan kun kävi siellä, niin kävi sillä vasemmalla haaralla, missä monesti käännykkään. Niin. Tuota, sitten kun huviksen kahtoon laitan pyörimään sen videon, niin se oli oikeastaan mukava kahtoa sitä, kun oli nopeutettu. Ei tää aina tietenkään nopeutettu ja pätkieltä tuota, välillä. Se taas siellä itse asiassa ihan ensimmäisiä videoita, mihin minä niinkö vähän niinku musiikkia laitan tuota. Pysyykö se? Eikö oli se kiinni tuko? Ui helvetti, mitä? Mä
väärälle puolen toloppaan. Nostetaan vähän jalakoja. Viimeksi siitä tuli sanomista siitä taas siitä, kun musiikki ei ollut passelia, vaan minä panin se, mikähän pappa se olikaan se nimimerkki. Pistin jäähylle sen minä, että kun se on myös semmonen natisia ollut koko ajan. Koska ei mitään muuta kuin negatiivista. Minä ajattelin siellä vähän kahta kommuita puuajovideoa. Eihän no muualla eivät nää valittava ja kitisevä. Sitä on niin, itse on niin suora sananen, että se ei kaikille vaan passaa se sanoo ihmisten kielellä niin mielipitte. Eihän tänne ole synnytty miellittämään kettä, en ainakaan minä ole kettä miellitä, enkä tule miellittämään. Menee se juttu ihan sivusuun, jos se alattu. Kovin ruskea kieli olemaan joka asiassa. Joo mies, niin kuin TikTokissa on. Käykää kahtomassa joo mies. Siellä on kunno äijä saatu. Siroja, kun semmosia joten niin jännä malli. Nämä ei oo semmosia kauheita jytkiä, vaikka päätehakkuu on. Niin tämä on tämmöstä, miten se sanoo, juoksevaa puuta. No. Minne se nyt tarttu kiinni, kun se ei? Mikä sitä pitää kiinni? Eikö se on väärinpäin? Sillä on tietysti tyvi on tuolla eessä, niin se nyt asettu paljon parein. Ei se olisi niin matala nippu tullut, että se olisi yhdellä nostolla mennyt tuo aatoksi. Joskus on painavia tukkeja, kun on niin. Että se menee tuohon, että se jäävi kolmasosan vaijaksi nippu, niin silloin se ottaa se svetrukki yhdellä nostolla aatosta nivuun. Se on semmonen, silleen kun ei tuossa. Eikö niin minä ollaan? Se on semmonen pienempi koura, että kaksi kertaa joutuu nipusta ottamaan. No niin. Palataan taas tuohon DPF-aiheeseen, niin
mehän seurasin taas sitä tuossa Oulun reissulla sitä DPF-hommaa, niin se on jännä. Se sytyttää 80 kilometriä, kun oot ajan, niin se aina silloin sytyttää sen vikavalon palaamaan tai sen vihreän valon, että se pitää taas olla aika kaasupohjassa ajamman. Minä luulen, että siihen on vaihdettu, tai se on puhistettu se DPF, mutta siihen ei ole ohjelmoitu sitä filterin vaihtoa. Tuossa on tullut viestiä on tullut aiheeseen liittyen, niin sanotaan näin, että se saattaa olla filteri, saattaa olla puhas, mutta se on auto ohjelmoitu ilmoittamaan niitä vikoja. Se laskee käyttötunnit ja polttoaineen kulutukset ja muita niin laskee yhteen. Niin vaikka se on se filteri auki, niin se siitä huolimatta sytyttää niitä DPF-vikavaloja ja muita. Olisiko kellään semmoista tietokonetta, millä sen pystyisi nollaattamaan sen. Tai niin tekemään sen muutoksen sinne, että siihen on filtteriä vaihdettu. Sillä kokeilla sitä. Että auto jaksaa kulkea ja kiihtyy ja muuta. Se ei ole semmoinen, että on se filtteri tuossa. Minä vähän luulen, että se on se. Se uuden filtteri ilmoitus pitää taas päivitys tehdä siihen ajotietokoneelle tai ekulle. Tekin mieli kokeilla, kun jostain löytäis vaan tuota. Jolla on pelit ja vehkeet, että se pystyy tekemään sen päivityksen. Maksaa kuitenkin marmorinen metteitä tämän, niin, tai ei se ala tekemään sitä. Sitä jos merkkiliikkeeseen mettä, se pitäisi olla joku niin sanottu villikorttipaja, että on niin vahvat tietokoneet, että se jaksaa kirjautua niin syvälle, että lämmästyy nollailemaan, niin se tuolta panna päälle. Tänä yönä piruun, niin menee nollan pintaan meikäläisen työvuoron aikana keli. Ilma kyllä haiskahtaa semmoista. On kuule kylmä semmonen, miten ilma alhaista sanotaan. Syksyiset meiningit on. Tässä ollaan kattoo vevaston polttoaineen tankkiin tyhjentämään. Alkaa täyttää tuoreilla aineilla. Huuvattaa sitä vähän aikaa, että pellaa varmasti. Tää kahtois perjantaina kehtaa.
aikaa vai mitä tekee. Tuli se tietokone nyt tänään postussa. Alkaa tuota se laittamaan tuota kuntaa sieltä asennella. Voisi käydä me kolme, jos kehtaa vain. Tää riippuu mikä se on, jos hallilla on kettää, niin tässä välillä tehdä remppavideoitakin kuvattua. Tai remppaa, tai hallivideoita. Eikö se kuulu, tuo parkki tippuu tuonne maahan. Puun päätä myöten valluu tuonne nuo parkit maahan. Se kuuluu niin joku lorisis tuolla. No, eikö ne messi? Sinä menet siihen. Nyt on siinä alkas olla tuonne aika terävänpuoleinen harja. Sille katsotaan tuon samaa kohdalla se joku jonkunlainen on kuin. Vielä 17 donaa, niin sitten on, ei ihan niin paljon, mulla auto meni pikkusen 500 liikaa. 16 ja puoli. Okei, sitten se 17 vai. Matalautetaanpa täältäpä. Miksi sitä ei tullut täältä aaltoon kostettua, en tiedä. Aina ei voi ymmärtää. Oliko niin isoja puita, että oli numero päässä? Oo, sehän tuli satana ette. Mä noin vähän taakse. Seitenkaarissa käyvä, joo. Viimeistä tukkia, sitten käy hakkeen sieltä, mistä aion noita lentimereitä silloin yhdellä videolla. Eikä niitä pikku 3-metrisiä lasta. Sieltä käy hakemassa loput, että siinä ei ole kuin 2 nippua, kun siihen jäin. Käyn ne hakemassa puolustunan kuukauden. No niitä ei saanut aijaa perkele mihinkään, vaan ne on ollut yli 30 vuorokautta nyt niin tien varressa, niin ne pitää sitten tuota. Saahan jo jonnekin menemään, vaan ne kerkesin mennä pilalle, kun niitä ei saanut sinne pikkutukkisahalle aijaa silloin. Ja mä en nyt. Kattilan kautta muualimalla. Äläpä lähde pyörimään, kuule pinoo siitä kovin. Oi, kun jää huulin. Lähtekään ne pyörimään tuolta, se ei ota alemmasta. Siitä vähän taitolla työnnetään ylöspäin, niin se vähän niin kuin pyyhkäisemällä ottaa niistä. Matkahan. No.
siinä laijassa tuolta saa vituhon tolppaa vasten tuon, kun se jää vähän etulaita alastusta. No. Nyt. Että kaksi kuormaa jää vito jää pihän siihen. Keskeltä pinnaa roemasi. Tosiaan juuri, missä se on toinen laitapino? No se juuri, että äänipinnaa sopii sitten kaksi autoa lastaamaan, kun ottaa täältä. Ottaa tuota täältä puolestaan väliin, se on ei tämän ihan puolestaan väliin ole, mutta kuitenkin katkaisee tämän pinon, että se tuota päät ei pakene kuitenkaan, pinon päät tuolta. Siihen juuri soppi, no sehän on tarikko, jos pääsee vaikka urkkimalla lastaamaan edes yhden nivun, niin onhan se vähän eteenpäin se, sekin jo. Ei tarvitse koko kuorma, että ei ole aikaa odotella kuitenkaan perässä. Siinähän sattui 4 numero puuta. Viime yönä niin meni ja mittaan meni kaasporissa. Nosti oikein nyt olovan viereen etunivun ylös sinne. Tuonne vaan se oikein, oikeaan reunaan tässä katsottuna. Numero puu, minä että se varmaan näkyy, minä että tuo ei voi enää selvemmässä paikassa olla, niin eiköhän perkele soittanut äijä tuota, kamerakeskuksesta, miten se honttasi kuule, että kun sillä ei numeroita yhtään, minä että no kyllä sillä kuule pitäisi olla, että keskinivussa, niin keskinivussa vasemmassa reunassa, että ihan ylimpänä, että ihan jo tolopan vieressä. Ja minä nyt näen sen siellä. Joo, kiitoksia. Se ottaa se yövuosi, että kun ei oikein meinnattu. Pimmässä, niin. Ja kun ne oli niitä spray-numeroita, niin ne näkyy vähän huonosti muuten. Niin, että joo, että kyllä se nyt näkyy, kun minä zoomasin. Zoomasin tarkeen. Minä tässä kuulee nyt pöhövä. Pesökkä ei... Tuo mikä se on? Specsavers. Oi. Siitä pannaan 50 000 ja 3 kiloa. Eikö se ole aika niin mahtava? Minä nakkasin sen toisen ketin tuollaisessa. Kivi sitä leuvan päälle. Oho! Nää heiluu ja rymyy. Oho. Oho.
pelti alle, se suojapelti alle. Elä ainakaan tivaha siitä, saatana. No, miksi se ei ota sitä? Ei, on vaan auto ennen ottanut ja nyt ei millään. Otetaan tuosta välissä sitten. Ei, mahtoo mennä tavaran koettelemiseksi koko muorin peseemin. Menikö se sinne pelti alle, vai missä se on? Nyt se ei kyllä pysy. En anna periksi. Nyt saapi mennä vaikka alle ajosuoja. Mutka. Minnehän se tipaa? Siellähän se on. Ei, se on siellä vitun peltin saatanan välissä. Reppien vittu ne saatanan suojapeltit. No mitä virkka. Täällä ei sitouma. Kiitos, hei! Oh yeah! Mennään tämä on meno. Ehkä minä tässä lähden saatana ohi ajamaan. Mulla on lyhyt suoratus. Mennään vaan tuolla Spotifyn hiljaisemmalle, niin ei tuosta. Tuosta tekijäoikeuksista sanomista. Oliko tämä tienlaijan niittäjä vai mikä tämä on? Näkki lukee varo sinkoilevia kiviä lukkee kyltissä. Jokainessa tuli semmonen suoratus. Jätkävaaran jälkeen, että tuota. Pääsee ohi. Kätkätti oli kovaa silloin 90-luvulla ja oliko ne vielä 2000-luvun alussakin. Datsunissa aika voimakkaasti huuotettiin kyllä kätkättejä. Semmosta valmis kyyti ja oli tuota tuurin vaihassa ja Tervolassa langotta olla ei tästä enää ole. Oh hirveet, onko 10 kilometriä? Käydä siihen puottamassa nuo kuusen tukit. Jäi. Sitten havuja. Havuja tästä kylän kuppesta vie Kaasporriin. No sitten levittää kahta paljon se kello. Käypikö vielä sieltä rannikolta kiillaamassa. Vielä viittaa, siinä on 40 kilometrin päässä on lanssi, niin käydä sieltä varmaan kiilaamassa vielä. Makia on keli kyllä. Kuusee, kun 15 nekki, 17 on ollut tuossa lämmintä. Ei se vaan niitä pakkasia käytä, että ne toruskaa. Ruska pääsis loistoon. Viime yönä en minä, että se tullut edellisenä yönä pakkaneen. Se oli niin kirkas kultamolta ja taas kuusetaan niin olla. Alako illasta kahtelin taivasta vai ei. Mitä sitä oli 9 astetta ja sitä oli läpi yö sitten. Ei jouduttanut tuota. Ruskaa.
liiskaantuu tuohon lassiin kiinni, niin yhden kerran kun pyyhkäset, että se on harmaa koko lasi sitten. Onko tänne purettua, mitä täällä on?